Hei Heikki, esittelisitkö nyt itsesi hieman suomalaisille, koska kaikki tuntee sun nyt tämän Pernilan sellistinä, niin kerropa jotain hieman itsestäsi. No, Heikki Takkula ja olen valmistuin viime vuonna Sibelius Akatemiasta sellistiksi, diplomisellisti, eli opiskellut Suomen lisäksi myös Israelissa useamman vuoden ja sitten myös Italiassa jonkin verran. Ja tällä hetkellä asun Tanskassa, Odensessa. Siellä on mulla perhe nyt Tanskassa. Tanskalainen sellisti vaimo ja pieni poika. Kuinka sut löydettiin tähän Pernilan taakse? Olet tästä tuttuja vai miten pääsit tähän esitykseen mukaan? No, ei olla aiemmin tuttuja, että niin ne linnut laulaa, että Pernilan veli Juunas oli jostain kuullut musta ja ehkä sen verran kumminkin hyvä sellisti. Ja sitten otti yhteyttä ja totta kai mä suostuin, tai aluksi mä kysyin, että saanko mä kuulla sen kappaleen. Ja sitten se kappale miellytti ja siinä oli sellolle myös hyvä rooli ja kivat melodiat, niin mä sanoin, että totta kai mä tähän suostun. Miten sulla tämä oma elämänrytmi on muuttunut tuon UMK-voiton jälkeen ennen Bakua? No, ei hirveästi. Tietenkin ehkä vähän on tullut nyt reissattua enemmän Suomen ja tai Helsingin ja Kööpenhaminan väliä, mutta että mä luulen, että se tahti kiihtyy tai se rytmi kiihtyy sitten, kun päästään sinne Bakuun ja Azerbaidžaniin ihan niin kuin tosi koitoksiin. Täällä Amsterdamissa olisi hieman saanut alkumakua tästä viisuhässäkästä, niin miltä se tuntuu ja mitä odotat Bakulta? No, mielenkiintoistahan tämä on ja kyllä mä vähän osasin varautua, kertoa, mä oon kuullut, että on iso hässäkkä, että kyllä mä luulen, että siellä on niin kuin meininkiä ihan alusta loppuun ja varsinkin Pärnilalla, mutta kyllä varmaan mullakin kiirettä riittää, että pitää ainakin olla tarkkana, että pysyy mukana. Oikein paljon kiitoksia ja oikein paljon onnea Bakuun. Kiitos.